Moro, ollaan täällä sen hotellissa ja mä esittelen teille nyt tavaroita ja mä oon täällä hotellissa nimellä Santtu ja mulla voi olla tällainen ääni, koska mulla on tää ääni lähtenyt ja muutenkin niin. Mä oon tää 13-vuotias. Mä näytän teille nyt jotain tästä. Kaupassa on aika hieno SFF tähän laitettu. Täällä on sellejä voi muun muassa ostaa ja täällä on jotain tällaisia. Tässä lukee näitä keräilytavaroita ei voi koskaan julkaista muualle ja voit niitä vain ostaa Zenpointseilla. Ja näitä Zenpointseja voi ostaa tuolta etusivulta, mä näytän teille. Täältä menet tänne. Sitten painat tästä. Ja no niin, nyt tässä on tää Edberg ja mä tilaat sen tästä. Eli tilaat sen vaan tosta. Täällä on nää kaikki VIP. Ei tarvi maksaa mitään näistä VIP-kamoistakaan ja täällä on ilmaisia kolikoita. Yleensä vaihdetaan viikolla keriksi, nää maksaa nyt tän verran täällä. Ja linkki on zenahotel.us, pian on tulossa uusi domaini. Se on .net. Mä nyt tästä lopetan, morjes.